Oikein hyvää päivää katsojat taas. Ja meitsi on Jepsu ja tänään olisi taas uutta videota luvassa. Ja tänään olisi vähän noita SM-liigan pudotuspelejä vähän, että pistäkää kommentteihin, että mitä veikkaatte, että miten pudotuspeleissä nyt käy sitten, että voittaako Tappara tänään Ilveksen. No toki Ilveksellä on tänään kotietu, että joo. Ja että ei tainnut olla muita pelejä, mutta joo. Mutta kommentoikaa, että kuka sun mielestä tänään voittaa. Että juu. Mut joo. Pahoittelut, että tämmönen video nyt on aika lyhyt, mutta me nähdään sitten seuraavassa videossa. Mut joo. Moikka!